谁说呢？谁说？爸爸呢？Hei voi sitä kestä, kun kanssamme on Jumala, ken meiltä voiton estää. Jos veis he henkemme, osamme onnemme, ne heidän olkoon. Vaan meidän iät on Jumalan valtakunta. Ja tässä minä muistan, että lukiossa, kun luimme Erkki Kailan toimittamaa, lukion uskon oppia, niin siinä oli merkitty, että kristittyjen korkein hyvä on Jumalan valtakunta.